No niin, tervetuloa taas mun matkaan. Tänään mennään taas pykälän verran urheilijaunelmaa kohti. Ja tänään ollaan menossa Mehiläisen urheilijaterveystarkastukseen. Ja siellä otetaan nyt tästä aamusta niin lepo EKG ja sitten verenkuva ja katsotaan rauta-arvot. Ja näitä sitten käydään läpi ensi viikolla vastaanotolla sitten urheilulääkärin kanssa. Otetaan teet varmasti mukaan myös sinne urheilulääkärin vastaanotolle ja katsotaan vähän tiivistetysti, että mitä sieltä oikein jää käteen, minkälaisia vinkkejä ne voi tähän arjen hallintaan sieltä saisi. Mä luulen, että tänään aika hyvä päivä ottaa ne muutenkin, kun toi Whoop antoi hyvät palautumiset tälle päivälle oikein. Harvoin se noin hyvä antaa. Et vaikka eilen oli oikein jättipäivä, mutta tänään viime yönä sitten meni yöunne kohille. Tuli levollista unta. Ja mä luulen, että se on fiksu ottaa just tällain. Että ei ole ihan klesana sitten, kun menee niihin testeihin, niin sitten on joku hyvä perusarvo sitten, mihin verrata. Sitten jos ja kun varmasti, niin joskus matkan varrella tulee jotain. Sitten on tämmöiset pohjat siellä. Eikä tässä nyt muuta kuin nokka kohti testiä. Yes, vamos! Jatketaan sitten Karin vastaanotolle urheilulääkäri ja jatketaan tämän liikkujan terveystarkastuksen parissa. Ja siellä on ne aikaisemmat tulokset, mitä käytiin viimeksi tai äsken. Ja katsotaan hiukan niitä ja sitten mä ajattelin, että olisi kiva keskustella vähän tuosta palautumisesta ja treenistä ylipäätään. Että tuossa tuntuu, että tässä on aikamoisia viikkoja ja painetaan niin ihan siellä limiteillä koko ajan. Saisi jotain ideaa siihen ehkä jaksottamiseen. Että jos tämmöisiä arjenhallinnon vinkkejä tai jotain tällaista sieltä saisi, se olisi kyllä kova. Sitten kyllä yksi akuutimpi asia, mistä haluan kyllä Karin kanssa jutella myös, että mulla on hiukan vaivaa tuo alaselkä ja jalka-akseli. Ei ole nyt ihan uusia vaivoja, mutta vähän semmoista hermosäryn tuntua, niin selvittää sitten sen ja että jatkanko siitä sitten fyssarille vai hienoille vai kaikki vaihtoehdot. Et siitä ja sitten varmaan ihan tämmöinen pieni keskustelu noista kevät tulee ja monilla pukkaa kanssa allergiaoireita, minä mukaan lukien, että sitten miten tähän valmistuu. Et yleensä mä aina kanssa siinä kohtia, kun 2 viikkoa on ollut aivan valmista kauraa niiden allergiaoireiden kanssa, niin sitten on vaivautunut jonnekin menee. Nyt saisi kerralla jo ennen, kun ne alkaa pahasti painaa, niin saisi sen kuntoon. Ja miten se vaikuttaa sitten urheilijan oikeasti treenaamiseen ja muuhun sitten tämä allergia. No niin, tervetuloa tänne Mehiläiseen. Ja mä tulin nyt tänne liikkuen terveystarkastukseen Karin vastaanotolle. Ja sä olet ortopedi ja nyt sä oot erikoistunut sitten liikuntalääketiede. Joo, liikuntalääketieteen erikoislääkärin titteli aivan loppuvaiheesta. Ai että, hienoa. Joo, tämä on ihan pitkä tie sekin kyllä ollut. Että ihan hauska. Kauanko siihen erikoistuu? No, 5 vuotta on noin periaatteessa se koulutus. Joo. Että sitten kun on tehnyt työn ohessa, niin se on vähän monimutkainen tie ollut, mutta hyvin on mennyt. No niin, onneksi olkoon siitä. Joo. Mukava päästä tänne sun vastaanotolle. Mulla oli nyt 3 oikeastaan semmoista teemaa, joo, mitä mä nyt ehkä tässä ensisijaisesti halusin käsitellä. Ja yksi liittyy ihan tuohon, että jos täältä saisi jotain arjen työkaluja tuohon palautumiseen ja kuormituksen hallintaan. Tuntuu, että tässä on oma elämä aika tämmöinen sekamelska ja haluaa tehdä kaikkea niin täysillä kaikkialla koko ajan. Joo. Ja sitten ehkä tässä on kevät painaa päälle ja mä tiedän, että ainakin on, ei ole missään todettu aikaisemmin virallisesti, mutta on allergiaoiretta pukannut. Se on sitä kevään harjoittelujaksoa vähän niin vaikeuttanut, jos siihen katsottaisiin jotain. Joo. Ja kolmas vähän akuutimpi juttu, niin täällä alaselkä, jalka-akselilla olisi pieni vaiva ja siinä olisi syytä vähän ainakin niinpä tarkastaa sitä. Joo. Vähän niin kuin oleellisin ehkä on tuon urheilijan kannalta on tuo hemoglobiini ja sitten se ferritiini, joka on näin punasolujen ja raudan riittävyys, niin ne nyt on tosi hyvät. Toi sydänviemi, se on tuolla koneella, että sen saa tuolla tulosta tuo kiinni. Mutta onko se oliko se nyt sitten lepo-EKG nimellä? Joo. Onko sen tehtävänä niinku tarkoitus niinku seuloa tämmöisiä perinnöllisiä jotain piileviä tekijöitä, vai mitä sillä selvitetään? No siis se on yksi tärkeä, silloin kun puhutaan urheilijasta, urheilijasta kun puhutaan, niin silloin ehdottomasti haetaan niitä perinnöllisiä sydänmuutoksia, jotka sydänfilmissä tietyllä tavalla sitten näkyy useasti.
Ja toki sitten onhan niitä semmoisia niin kuin sydänlihastulehduksia urheilijoilla ja muitakin tämmöisiä asioita, jotka sit ei ole synnäisiä, vaan tulee sitten niin kuin myöhemmin ilmenee juttuja. Siinä se perus sydänfilmi aika hyvin poissulkee jo sitten sydänongelmat. Niin just niin. Ja tietysti urheilulajeissa ammattitasolla on jo nykyään niin pakollisena tätä seurata vähän niin kuin vuoden kahden välein tätä sydänfilmiä. Joo, no padellin kanssa tuossa omassa puheessa ei vielä mennä ihan siinä, mutta pikkuhiljaa. Joo. Kohti urheilijaunelma. Osaatko sä kertoa, kun mulla onkin nyt ollut tää, mä oon kanssa täällä Woobilla nyt mittaillut sitten sitä sykevälivaihtelua ja koittanut sitten sen mukaan palautumista seurata. Joo. Se aika isosti sitten yöunien mukaan ja sitten sen mukaan, että mitenkä raskas päivä on ollut, niin se saattaa välillä mennä se palautuminen tosi alhaiseksi, että sykevälivaihtelu näyttää niin kuin 20 ja sitten parhaimmillaan se on niin kuin 160. Sitten tuntuu, että se konsistentti vihreä palautuminen, että se sykevälivaihtelu olisi siellä niin kuin mun kohdalla, mitä se näyttää, onko se nyt sitten yli 100, reilusti yli 100, niin tuntuu, että se on niin kuin vaikea saada sinne. Mikä on semmoinen, jos vähänkään treenaa, niin kuuluuko se olla siellä, mikä on semmoinen sopiva? Onko tähän mitään? No siis sen sykevälivaihtelu ja se, miten sitä mitataan, niin se on vähän niin kuin valmistaja- ja laitekohtainen kanssa hiukan sitten. Että tavallaan niin kuin yhden laitteen tekemä mittaus on semmoinen, jota ei välttämättä voi sanoa jotain selkeästi. Tai siltä, että voisi sanoa, että kaikille ihmisille pitäisi olla tietty joku lukema sykevälivaihtelu, koska se on niin kuin valmistajan käyttämään niin kuin tämmöisen sen tietotekniikan ja mittausmenetelmän tavallaan niin kuin vaihtelusta johtuen se on eri. Joo. Eli sillä tavalla sitten semmoista lukevaa. Ne yleensä antaa sitten niin kuin ne valmistajat antaa itse niitä määreitä ja lukuja ja sitten antaa niin kuin ohjeet niiden seuraamiseen. Sen takia mä en ole, tai tossa kentossa mun on vaikea sanoa siitä. Juu, ymmärrän hyvin. Selvää semmoista arviota sitä. Osaatko sen niin vielä selventää, mikä se oikein, mitä se tarkoittaa se sykevälivaihtelu? Minkälaista tutkimusnäyttöä siitä on? No se on ihan, kyllä se on tutkittu hyvin ja sitä on Suomessakin Polar on tehnyt paljon tutkimusta sitä. Mutta sykevälivaihtelu tarkoittaa sitä, että jokaisen, no tuossa sydänfilmissäkin on tavallaan, käydään ihan lyhyesti tämän läpi, mutta se on aika monimutkainen tietysti tämä koko tämä sykeväli. Joo, otetaan semmoinen selkokielinen versio. Mutta siis tavallaan jokaisen sykkeen väli on suurin piirtein vakio tämmöisessä sydänfilmissä. Silloin kun sydän toimii normaalisti, niin se sykeväli, eli syke toisin sanoen, on tasainen. Mutta kun tarkkaan katsotaan, niin nämä välit, jos mitataan viivottimella, niin nämä välit itse asiassa pikkusen vaihtelee. Ja siellä on sitten tavallaan niin kuin näin tutkimusten tutkittu on, että sillä voidaan just palautumista ja stressiä esimerkiksi ja muitakin asioita seurata sillä, että kuuluu tätä pientä vaihtelua, itse asiassa kuuluu pikkusen olla pientä vaihtelua siellä. Se on tavallaan semmoista normaali vaihtelu ja se on niin kuin tavallaan nurinkuisesti päinvastoin, että sitten kun se alkaa se sykeväli menee ihan tasaiseksi, monotoniseksi tiltava, niin sitten se on jo tavallaan stressin merkki se, että tavallaan se sydän niin kuin laiskistuu sillä tavalla, tai ei laiskistuu, mutta se hormonit vaikuttaa sen sydämeen niin, että se tulee jostain just tasaisemmaksi. Eli se on nyt oikeasti sykkeiden väli, niin, jota mitataan. Nimi kertoo paljon. Joo. Ja se on aika hyvä. Ja sitten se myöskin tämmöisessä, niin kuin jos tosiaan on vaikka tulossa flunssa tai kuume, niin se niin ennakoi sitä. Ennakoi jo näitä juttuja ja siltä vaan niin kuin hieno juttu, että tämmöisiä keksitään. Mutta toisaalta sekin on niin hyvä aina niin kuin sanoa myöskin urheilijalle, että totta kai se oma tuntemukset itsestä ja siltä vaan täytyy kuitenkin pitää tavallaan niin kuin erillisen, koska noin joskus voi kuitenkin olla mennä hiukan harhaan tai liioitella tai vähätellä sitä kuitenkin, vaikka periaatteessa niihin voi luottaa, mutta käytännössä se oma jaksaminen pitää niin kuin aika pitkälti koittaa myöskin. Mulla oli eilen esimerkiksi just semmoinen, se lykkäsi mulle parhaimpia lukuja ikinä varmaan, että 162 sykevälivaihtelua. Sitten mulla oli oikeasti semmoinen olo, että kaikki lihakset, sehän ei sitä tiedä. Aivan tosi väsy ja sitten kognitiivinen, mulla oli pitkiä päiviä ollut, ei niin kuin pääajatus ei kulkenut, niin sitten hyvä työkalu jeesaamaan, mutta siitä oikeasti niin, se on vähän just näistä, että se on niin kuin, että ei saa, se on hyvä renki, mutta huono isäntä tuommoiset elektroniset vehkeet, että kun sen pitää renkinään, niin sitten se toimii ihan hyvin. No, mutta kyllä se käy järkeä, että se on tukena ja oma ajatus on siinä se tärkeä juttu. Yes. Kiitos tästä selvennyksestä. Tässä ehkä nyt tässä on tätä esitietolomaketta, niin melkein mun Crohnin tauti mulla on. Joo, mulla on siinä acetyobriinin lääkitys on nyt. Mä olin hetken aikaa lääkkeettömänä, mutta syksyllä kalprot nousi
melkein 300 ja sitten me aloitettiin uudestaan lääkitys ja nyt se on kalprot oli hyvin viitearvoissa, että oli matalat. Joo. Olo on sen puolesta ihan hyvä. Vähän se nyt henkisesti painaa, tai no ei hirveästi, mutta joo. Sitä et muistaa ottaa niitä lääkkeitä. Sitten toi muita lääkkeitä en käytä, mutta toi allergiat, niin on tuntenut keväisin ja mä oon siihen nyt sitten muutamana keväänä käynyt tossa jollain lääkärillä hakeessa. Niin sieltä nyt sitten kestinen ja sitten se silmätipat ja mitä sieltä on nyt sitten määrätty. Ainakin ne kaksi ja sitten joku nenäsuihki muistaakseni. Miten vaikka sullakin urheilijoita, niin miten sitten tämmöisen siitepölykauden, jos on pahoja oireita, niin miten se hoidetaan? Mitä keinoja siihen? No siis joo, toi useimmin se tosiaan on onneksi tommonen lievä. Toki sitten siinä osa sit saattaa olla ihan niinku astma, tämmönen siitepölykaudella oireileva astma selkeämmin, jolloin tarvitaan sitä astman niinku lääkitystä ja se yleensä aika hyvin sitten voi rauhoittaa niitä muitakin allergiaoireita kuin siinä, jos käytetään tämmöistä päivittäistä kortisoni-inhalaatioa, mutta siinä se pitkälti on toi, mikä nyt useimmiten käytetään ton tyyppisesti, mitä sulla on, että on se esimerkiksi jatkuvasti käytettävä antihistamiini, päivittäin otettava antihistamiini, joka on niin allergiaoireet yleisesti ottaen hiukan vähentää ja sitten tosiaan tarpeen mukaan näitä silmätippoja ja näitä nenäsumutteita, mutta sitten toki sitten on tämmöisiä vähän harvinaisemmin käytettäviä niin muita valmisteita, on niin tablettimuotoisia allergialääkkeitä, joita sitten käytetään niin kuin sit säännöllisesti just esimerkiksi keväisin, mutta joo. Jos lähinnä sillä tai ajatuksella, että jos ne tuntuu, että tämä antihistamiini ja nämä sumutteet ja näin, niin ei joko sovittaa, ei tunnu riittäviä, niin sitten voidaan miettiä näitä muita vähän harvemmin käytettäviä valmisteita. Mutta se on yleensä riittävä on, että niin kuin ikään kuin sit vähän sillä sopivasti ajoissa aloittaa sen antihistamiinin lääkkeen. No, pitäisikö se aloittaa nyt saman tein? No joo, siis joo. Mitä se nyt on? Huhtikuupia. Niin. Tähän on katso norkkoa, niin se on melkein sieltä näkyy, niin. Että pian ne pöllähtää. Joo, se sitten on. Ja totta kai se riippuu ihan, että jos sulla on niin tutkittu sitä, että millä sä oot oikeastaan allerginen vai? No se on ihan totta. Sitä ei ikinä millään tavoin tutkittu. Niin. Yleensä mä oon kärvistellyt sen aikaa, että tulee ne oireet, niin. Sit, mikä tässä nyt on. Ja sit mä älyä, että okei, ne on varmaan niitä. Ja sit se on kyllä helpottanut se. Joo, että sittenhän jos olisi tutkittu, niin sittenhän tiedetään, mikä se on, onko se vaikka leppä ja mikä, ja tiedetään sen kukinto ja koska se tulee, niin se riippuu vähän, että kun eri kasvit kukkii eri aikoina, niin sen takia se voidaan sitten sillä ajoittaa, mutta totta kai omat tuntemuksetkin aikaisemmista vuosista. Niin onko siinä mitään syytä, että miksi sitä sitten ei tutkisi? Pitäisikö semmoinen tutkija mun käydä mennä johonkin testiin vai miten se toimii? No se nyt allergiat sitten voidaan tehdä jo sinänsä kyllä jo. Mutta ei mitään, mutta se selkäasia tosiaan, niin se on semmoinen, että sulla on niin vuosia sitten jo ollut tavallaan. Siitä on aika monta vuotta, kun ekan kerran oli näitä. Siis 10 vuotta. Mulla meni siis sen, ennen kuin se selkä sit lopulta leikattiin, siinä oli 5 vuotta. Niin. Käytiin niin semmoista jaksoa läpi. Et tosi paljon hakattiin magneettia ja mä käytiin opintolainaa, niin ties mihin hoitoihin. Ja niin. Se oli semmoinen iso pitkä prosessi. Ja sit nyt itse asiassa sen jälkeen se oli tosi hyvä. Mä olin parhaassa kunnossa, mitä mä oon tuossa mun elämäni aikaa ollut. Ja nyt sit tuossa joulualla alkuvuodesta mulla oli noidannuolia. Se iski sillä lailla, että siitä nyt sitten helmikuusta alkaen on taas vähän treenannut juttuja, mutta se ei ole nyt näköjään sitten ihan. Siellä on varmaan jotain häikkää vähän jäänyt sitten. Mutta nyt valitettavasti sulla on ehkä semmoinen, että sulla on vähän niinku ehkä sen suhteen huonot geenit sen selän suhteen, koska sä oot niinku tavallaan nuoresta iästä asti ollut pieni niinku vaivaa siinä siihen juttuun. Ja siihen vaikuttaa toki just perintötekijät ja anatomia ja monet asiat, miksi niitä tulee. Mutta katsotaan, jos sä näytät sitä selkää ja sieltä alasta, lähdetään selästä asti, että mistä sua oireet alkaa sieltä sitten. Ja... Tällä hetkellä tässä on nyt niinku verrattain hyvä. Joo. Esimerkiksi eilen, kun menin justiin maaten, niin tulee tänne jalka oikein niinku sattuu. Tompa ja koko selkää täytyy ottaa taaksepäin. Tuntuuko tää siinä mitenkään siellä? Nyt sahin se tuolla jalassa vähän. Joo. Okei, elikkä siitä tulee kyllä siis siitä ja sivulepäin, niin näistä ei tule mitään kummempaa oidetta. Tästä itse asiassa tulee tänne. Tosta tulee, okei. Okay. Joo, tässä se tulee. Joo, kyllä, joo. Miten jos mä koputtelen täältä näin, niin sattuisi tää tai täältä näin, niin tuntuisi missään. Ei. Joo, hyvä. Mä tutko selälle ja makuule sinne sitten. Mut se sulla on nyt toi taakse taivuttaminen, sulla vähän provosoi sitä kipuja ja se
se on myös semmoinen, mikä just padellissa kun ajatellaan, niin paljon tulee monen suuntaan liikkeitä ja siinä saattaa tulla äkillisiä heilahduksia taakse, kun sä lähdet jotain palloa hakemaan tai muuta. Ja se iskulyönti, niin. Mikä tulee. Siinä oire niin voimistuu, että tuommoiset ennot lyönnit vähän jotenkin menee. Joo. Se iskulyönti, kun sä vedät, mä tiedäksin, miten näyttää. Joo. Ihan kuin tenniksen syöttö. Niin siinä, kun sä runtaat sen asennon ja sit, kun sä päästät kaiken irti, se tulee kyllä siinä se voimistuu. Joo. Et se on semmoista. Se on se, mitä fyssarin kanssa kannattaa nyt tosiaan jatkossa miettiä sitä. Siitä laitat jalat sivulle ja kädet sivulle. Ja se nostaa ylös, niin tuntuuko tää jossain? Tuntuu. Missä tulee? Kireetänä täällä. Joo. Sitten tuntuu takareille. Joo. Okei, sulla on... Okei, katsotaan tätä toista ja tätä nostaa. Niin tää nousee paremmin. Paremmin. Ei tuntunut sitäkin. Joo. Tässä. Tässä on kyllä rajoitusta, että tää on niinku huonompi tää liike. Ja... Tämä on tosiaan, se on varmaan reilu kuukauden päivät jo ainakin vaivannut jo. Joo. Se on vähän nyt jopa voisi sanoa näin, että se on vähän jopa progressiivisesti mennyt voimakkaampaa se tuntemus. Joo. Se mä ajattelin, että se olisi vähän häviäisi. Joo. Siinä on valitettavasti on sen tyyppinen juttu, niitä välilevypullistumia joskus tulee ja se tarkoittaa, että likamien välissä yksi välilevy on rikki ja sulla on jo aineistoja oli yksi rikki ja se leikattiin silloin. Eli se poistettiin, toisin sanoen pullistuma poistettiin silloin siitä välistä. Mutta nyt voi olla, että se voi olla joku muu eri väli, mistä tämä pullistuma tulee, koska siitä on kuitenkin niin pitkä aika. Mutta ei me sitä varmasti tiedetä ilman uutta magneettikuvausta. Joo. Mutta jos ne oireet on niin kuin aina siedättävät, niin sen kanssa sitten nimenomaan fysioterapeutin kanssa on hyvä jatkaa ja keskustella siitä ja katsoa sitä, että mitä se tavallaan sietää ja sen mukaan vähän säädellä sitä tekemistänsä, koittaa pitää hyvää ryhtiä. Ja yleensä suositellaan, jos on välilevyn pullistumaa tai alaselkäongelmia, niin siihen on hyvä tietää, että tämmöistä pitkäaikaista istumista tai varsinkin jos on syvällä sohvalla istumista pitäisi välttää. Että se hiukan voi provosoida. Me ei nähdä nyt kuvia toivottavasti täältä sinänsä, mutta tuosta se voi itse asiassa tästä näyttää lyhyesti. Eli välilevy on täällä luitten välissä oleva pehmosta ja siellä tosiaan voi tulla pullistuma, sellainen rikki, se pehmeä materiaali ja aiheuttaa painetta yhteisen hermojuureen, minkä takia tietylle alueelle jalkaan tulee oiretta. Joo. Mutta semmoinen sun saattaa nyt kyllä olla. No niin, nyt on pari viikkoa kulunut tästä Karin tapaamisesta ja tosiaan kevintin siinä kalenteria, että kaikki padellit jäi välistä ja oikeastaan lähinnä jäi tämmöistä niinku huoltavaa juttua tuohon. Ja se oireenkuva nyt tässä kuitenkin meni aika pahaksi, oikeastaan melkein siinä samana päivänä jo. Ja, oire on nyt semmoinen, että se iskee kovasti tuonne jalkaa pitkin hermosärkyä ja vahvasti semmoinen vaiva, kun on aikaisemminkin ollut. Ja pääsin tuossa nyt sitten nopeasti hoitoon ja magneettiin ja muuta. Ja kyllä se lopputulema on nyt siis sellainen, että siellä on magneetti näki, tai se magneetista näkyy, että siellä on pullistuma, kun painaa siinä L5-hermoa, siellä L4-5 välissä on sama, mikä siellä on sitten aikaisemminkin ollut. Et ilmeisesti ne kuitenkin sitten on aina silloin tällöin tuppaa uusiutumaan, että en tässä nyt lähde niin paljon itseään syyttämään, että nyt siellä on semmoinen löydös ja vastaa hyvin sitä oireenkuvaa ja nyt se on sitten, huomenna sitten operoidaan tuossa tyksissä ja tosi iloinen, että pääsin nyt siihen leikkaukseen ja sitten tästä pääsee tekemään nopeita comebackia ja kuntoutumista sitten. Tässä nyt jää sitten parellit tauolle, mutta minkäs teet, että eipä tässä kunnossa pystyy kentällä siellä hiukan olemaan, mutta sitten ei niin kuin oikeasti pysty ja vaikuttaa kyllä koko elämään, en mä pysty edes kunnolla kävelemään, niin tällaista nyt tällä kertaa ihana päästä kuntoon ja oikein odotankin sitä, että pääsee sitten. Mä tuossa kevään mittaan aina mietin, että vitsi kun pääsis tuoreilla jaloilla kentällä, sitten mä tuossa haaveilin ja mä nyt useamman kuukautta tässä haaveilin, että vitsi kun pääsis terveenä kentälle, ettei tuntu edes sitä kiputuntemusta. Se onkin nyt hienoa sitten kohti sitä, että ollaan siellä kentällä iskussa, sitten ollaan vielä terveenä, sitten ei paljon tarvii säästellä. Pitäkää pintaan, niin mä tuun täältä vielä ja lujaa. Kiitoksia vaan kaikille katselukerrasta. Parellin suosio tuntuu vaan jatkuvaa ja räjähtävää vielä enemmän käsiin, mitä se on tässä koko ajan tehnytkin. Ja ulkopelit tulee ja ulkokenttiä avataan ympäri Suomea. Niin mahtava meininkiä ja tehdään siitäkin jotain videoa sitten vähän ulkopelaamisen ja sisäpelaamisen eroista joskus. Nauttikaa sisällä, nauttikaa ulkopeleistä ja kaikesta elämästä. Ollaan kulla. Kiitos. Vamos.